niin, nyt on lypsy saatu käyntiin. Tässä on Harmi. Harmi poiki reilu viikko sitten kolmannen kerran. Sitten tässä on Ennätys ja Itiikka, jotka on ummessa, eli toisin sanoen äitiyslomalla. Itiikan pitäisi poikia ensi viikolla. Saa nähdä, ehtiikö näihin kuvauksiin. Tässä on Emu. Emusta huomattiin eilen, että sillä olisi siemennysajankohta nyt. Että lypsiessäni aina tarkkaillaan eläimiä yksityiskohtaisemmin, että ne on kunnossa, ne on syönyt ja näyttää muutenkin vointi hyvältä. Tässä on Jäynä. Jäynä on poikinut ensimmäisen kerran. Reilu pari viikkoa sitten. Jäynällä on tommonen potkurauta. Jäynä on kyllä ihan kiltti, mutta saattaa pudottaa lypsimen kesken lypsyn, niin sen takia on vielä käytössä hetken aikaa. Yritetään päästä siitä eroon mahdollisimman pian. Ja Asman on meillä täällä apuna. Lypsy jatkuu vielä semmosen vajaan tunnin.